Joopa joo. 8. päivä. Toukokuuta ja 37 astetta on lämpömittarissa. Pikkusen tuommoista utua taivaalla, että ei ihan kirkkaalta taivaalta paista tuo aurinko, mutta lämmittää kuitenkin. Sieltä on niitä sateita tulossa, näkyy olevan, ne tulee tuolta Vietnamin ja Laoksen ylite. Laoksen ylite tänne päin ja varmaan jo siellä ihan Isaanin kulumilla sateeleekin. Sajet tutkaa kahtelin, niin ne on siellä tulossa, mutta ei varmaan tälle päivää kerkiä kyllä meille satteet. Pitää tuota niin vielä odotella, että huomiseen päivään. Vähän tuuleskelloa jonne aina vähän sen merkki, kun alkaa tuommoisia tuulia tulemaan, että sieltä voi vessatteita olla tulossa. Eipähän siinä, niitähän me ollaan odotettu. Odotettu ja toivottu vesisatteita. Joopa joo. Tultiin tänne riisipellolle, piti kastella taas noita juttuja tuolla ja tulis nyt huomenna vaan niitä satteita. Kyllä isot mahdollisuudet on, kun se taifuuni pyörii siellä merellä, niin se pyörii ja pyörii, niin se viskelee niitä rippeitä aina tänne sisämaahankin. Ei se varsinainen myrsky ainakaan yleensä kovin kovalla voimalla tule tänne, kun tää on täällä sisämaassa tää homma. Niillä on tapana aina sitten, kun ne tulee niin kuin maan päälle tai rannikon päälle tuolta mereltä, niin niillä on tapana sitten heikentyä aina noihin myrskyjen. Lähtöä kaikki lento. Pannaanpas tuo. Ne heikentyy, mutta kyllä joskus varsin koviakin myrskyjä on, että puita kaatuu ja kattoja lähtee ja muuta sitten, kun ne vaan niin tarpeeksi kovalla voimalla tänne pääsee. Ja noissa ukkosissahan on muutenkin kovia tuulia, että ei se tarvii välttämättä itse sen myrskyn tänne tulla. Kehittää aina niitä ukkosiakin ympärilleen. Joku tuossa kyseli, että saanko minä eläkettä Suomesta, että miten ne eläkeasiat täällä toimii, niin toimii, että tullaanko ne luotettavasti pankkiin ja kaikkea semmoista, niin. En saa eläkettä, mutta tuossa oli tuossa yhdessä sosiaalinen median ryhmässä, niin oli Engelsmanni ukko, niin se valittelee, että kun ei eläke tuu ajoissa, että vaikka ne maksaa sen Suomesta taimaalaiselle tilille, niin sitten sitä saa kysellä niin kuin perää, että niin se tulloo vasta 10 päivää myöhässä tai jotakin sinne päin se on vaihtelevalla menestyksellä ja mitä itse on kuullut, niin kyllä toimii ihan hyvin nuo eläkehommat ja tulloo tilille eikä mitään semmosia, mutta sillä on ollut vaikeuksia siinä. Se kirjoittaa, että se soittaa pankkiin, niin se sanoo, että raha on niinku tullut sinne pankkiin, mutta sitä ei ole tullut tilille. En tiedä, miten se homma sitten toimii siellä. Pitäisihän sen tilille tulla, jos se kerran pankkiinkin on tullut. Mutta en ole kuullut, että olisi ollut siinä hommassa muualta, että olisi ollut vaikeuksia eläkehommissa. Joku kyseli noista minun reissuista, että onko ne työmatkoja, mitä ajelen, niin kyllä ne pääsääntöisesti näin on. Taikka sitten joskus saattaa olla semmosia reissuja, että käyn vaimolle tukussa, taikka saattaa olla, että käyn jossain kaupoilla tai muuta, niin ei ne välttämättä silloin ole työreissuja, mutta sanotaanko, että suuri osa on. Suuri osa on ainakin noista pitemmistä reissuista. Tuunpellolla muuten pyörii puimuri tuolla. Nyt eikö tuu ison tiliin, sillä on tuolla isot pellot tuolla
järven toisella puolella. Meinas tulla rumaa sanaa. Joo, ja joku kyseli siellä tien varresta siitä liikennemerkistä, niin että mikä liikennemerkki se on. Siinä oli semmoinen kävelykeppi vanhus. Ja toinen oli vähän semmoinen kyttyrä selkä siinä, niin kyllä se on vanhoja ihmisiä liikennemerkki. Vanhoja ihmisiä liikenteessä, että niitä pitää varoa. En tiedä sitten, onko siinä joku hoitolaitos tai vastaava, että siinä sitten köpöttelöä näitä seniorikansalaisia, niin pitää varoa. Ei taida Suomessa semmoista liikennemerkkiä ollakaan, mutta semmoinen liikennemerkki oli silloin, kun siellä Singapurin suunnalla ajeltiin, niin semmoinen merkki siellä oli. Joku kyseli sitten tuosta, kun mulla on se parinkymmenen litran tuo Valtra ämpäri siellä, että mitenkä se tänne on joutuna, niin se on sitä traktoriyleisöljyä ollut siinä ämpärissä ja se on tullut meille niin kuin muuttokuormassa, että siinä on ollut jotakin, muistaakseni on työkaluja siinä ämpärissä. Ämpärissä kun kontti tuli tänne, niitä on ollut useampikin niitä ämpäreitä, mutta ne on särkynnän ja hajonnan ajan saatossa, tuo yksi on enää jäljellä. Ne on hyviä ämpäreitä, kestäviä, mutta mulla oli 502 aikanaan, mutta ei ole tuo ämpäri niin kuin sen syntyjä tänne tullut, vaan naapuriukko oli Valametilla töissä, niin se sieltä toi näitä ämpäreitä aina tullessaan, niin se niitä minullekin antoi, hyviä ämpäreitä. Niitä on ollut samannäköisiä, mutta eri öljyjä niissä vaikka minkälaisia. Joo, ja sitä on ehdotettu monesti sitäkin, kun minä sitä kiuvasta olen haikaillut, niin että jonkun kiuastehtaan kanssa yhteistyöprojekti siitä, niin enpä minä semmosia hyvin helpolla lähde tekemään mitään yhteistyökuvioita. Onhan niitä kyselty jonkunlaisia, mutta en ole lähtenä, kun siinä on sitten sekin asia vähän, että sitten kun semmoiseen projektiin lähtee, niin ne sanat on silloin laitettu suuhun, et voi sanoa, että onpa persiästä tämäkin kiuas, ei tämä ei ole hyvää. Pitää vaan kehua. Se on paljon mukavampi puhua semmosia asioita, että mitä itse tykkää puhua, eikä semmosia, mitä joku tehas tai mainostaja tai joku käskee sinun puhua. Mutta kyllä mulla pientä hajua nyt on, saattaa olla noista kiuvashommistakin, mutta en kerro sitä vielä. Katsotaan sitten. Joskus samassa tulevaisuudessa, että toteutuuko ne kuviot vai mitä siinä käy. Mutta palataanpas kohta asiaan. Täytyy lähteä tuonne tontille päin, kotia päin. Kylläpä täällä vaan tarkenoo, vaikka ei ihan kunnolla aurinko paistakaan. Kuuma on silti. Siinä on meidän pannaa, niin se on taas työntänä uuden leheen. Sillä mä näen ihan hyvin, vaikka on kuuma. Näkyykö se kuvassa? Nämä aurinkolasit on päässä, niin ei. No en minä kyllä näe siltikään, mitä siellä näkyy. Nyt se näkyy kuvassa. Siellä on meidän pannaani. Pannaani kasvaa ja vahvistuu. Ei päästy tänään siihen veenpumppausoperaatioon, mitä suunnitteli. Ei saanut noita
kaikkia asioita järjestymään siihen malliin, että olisi joutanna. Mutta katsotaan tässä jonakin päivänä. Jos ei sitten saa vettä niin mahdottomasti, että sitä ei tarviikaan pumpata, mutta jos te sen ajan murheita tai huolia tai iloja tai mitä se nyt onkaan. Iltavuorolaiset lähtee töihin siinä. Mites nää mun hanskat nyt ei ollenkaan käy? Yksi on ihan uusia. Loput on tämmösiä venyneitä. Kaipa sille tuolle uudellekin pari löytys tuolta, mutta siellä on noita hanskoja. Ihan vaan sen takia noin paljon tuossa mulla korissa, kun. Noita kameratarvikkeita siinä pitää, niin eivät kolise, ne on vähän niinku pehmusteena siinä. Joo, ne on noita värikkäitä tuommosia linja-autoja, mitkä tuota niin vievät noihin isoihin firmoihin aina tuota työntekijöitä. Ne kerää matkan varrelta aina porukkata ja se on niinku firman puolesta niin tuota kyyti töihin ja takaas. Eihän näillä kaikilla taimaalaisilla välttämättä oo edes sitä mopoa ja pitkä matka ois kulkea tuonne isojen teitten päähän, niin mopolla töihin. Ne on järjestänyt sen tälleen, että on yhteiskuljetus. Joopa joo. Välillä vähän koulunäkkäriä ja juustoa. Kahtelin tuota säätiedotusta, kun kiinnostaa oikeastaan aika paljonkin, että tulloko sieltä niitä saatteita vai eikä. Kyllä tää käy niin yksitoikkoiseksi tää keli, kun koko ajan on 40 ja ylite. Eikä pisaraakaan vettä, mutta tuota aamulla oli vielä alle 30% tämän päivän sateen mahdollisuus, mutta nyt se on 82%. Ja sieltä saattaa niitä satteita iltasella tulla. 6-7 aikaa on suurimmat sateen mahdollisuudet. Saa nähdä ne sitten miten käy. Toivottavasti tullo. Täytyy haukata tässä vähän palasta. Lähdetään sitten tuonne Tannin virmalle ihmettelemään, että mitä siellä tapahtuu. Tannikin sieltä palautui jo Pattajalta. Ne oli yhden yön reissussa Pattajalla. Tai siis yhden yön ylireissussa. Eilen lähtivät ja tänä aamuna tulivat sitten. Nyt on virmakin auki siellä. Melkoinen reissu, tehdään yhden päivän reissu. Reilu 300 kilometriä tässä, niin ei siinä paljon kerkiä kyllä nauttia maisemista. Mutta heillä oli semmonen reissu, siellä oli noita emännän siskoja ja tenaavia ja tannia. Mitenkä paljon siihen autoon nyt sitten mahtui porukkata. Mutta palataanpas kohta asiaan, minä heitän nuo näkkärit tuosta kituuseen. Joopa joo.
Siinä on yksi semmonen perusjuttu, mitä Thaimaassa näkee paljon. En tiedä näkyykö miten hyvin kamerassa, mutta sieltä oli tuo nettipiuha puonnut pylyväästä roikkumaan tien päälle. Ja joku sen oli sitonut tuohon aitatoloppaan ja laittanut pari valakosta muovipussia siihen roikkumaan. Tuossakin roikkuu piuhat ihan allaalla, mutta se ei niin haittaa. Mutta jos tie yli ruppää roikkumaan tuolleen ja niin joku siihen ajaa mopolla, niin se on saanut lehistä lukea, että joskus on selvinnä sairaalareissulla ja joskus on lähdetty sitten tuolta temppeliuunin kautta seuraavaa elämää. Ne kun on vähän miten sattuu nuo johot tuolla, niin ne saattaa alkaa roikkumaan yhtäkkiä. Pimmeillä varsinkin, että sä näet tuommoista mustaa johtoa, kun se yhtäkkiä rempasoo, niin se on menoa silloin. Tultiin tähän tannin virmalle. Jätkät! Mä oon käynyt uimassa, niin se tykkää käydä. No nyt se on viimein kaatuna tuo vanha ilmoitustaulu. En pirruuttaakaan sitä siirtänyt, mä ajattelin, että siirtääköhän se joku vielä tästä, mutta ei ole enää tuo jalaka kestänyt siinä, niin se on rojahtanut siihen. Se on varmaan siinä niin kauan, kunnes tullaan seuraava tuo joku kokkous, että ne siivoavat tän katoksen. Nää! Et ota minun kaljoa. Et ota minun kaljoa, niin et. Niin. Minä vaan vähän nuuskuttelin sitä. Ei oo koirien ruokaa, se ei oo koirien ruokaa, ei. Ei oo koiran ruokaa, se ei. Joo. Nyt alkaa näyttää kyllä hyvältä tuon vesisatteen osalta. Sieltä on tulossa, mutta saa nähdä miten osuu. Osuus vaan nuo kaikkein rankimmat alueet, mutta siinäkin on tietenkin vielä se mahdollisuus, että se sammuu ennen kuin se tänne tulloo, mutta sieltä sitä olisi tulossa. Me ollaan tuossa, missä näkyy tuossa vasemmassa reunassa tuo sininen piste ja nuoli osoittaa pohjoiseen. Siinä ollaan, eli ollaan täällä Tannin virmalla ja tuolla on vielä ihan sinistä taivasta tuolla takana, mutta tuolta pikkusen puitten rakosista pilikottaa, niin on aika harmaajatakin. Ja tuolla Angkongin puolella on ihan harmaata. Nyt näyttäisi kyllä niin hyvältä, että varmastikin saadaan sitä vettä. Tälleen iltapäivällä niin tannillakin on asiakkaita. Porukka käy siitä hakemassa juotavata ja ruokoa ja vaikka mitä. Päivällä on monesti hyvinkin hiljasta. Sielläpä sitä näkyy harmaata taivasta. Ei näy vielä kovin mustaa, kun se on vielä tuossa muutaman kymmenen kilometrin päässä. Vähän niin kuin voisi sanoa, että jännitys tiivistyy, että mitenkä meidän käy. Kastuuko munat vai vieläkö jäähän näihin isoihin helteisiin kärventymä. Tuolla päässä on ihan vaaleata, mutta se on niinku hilikun kilikun taas, että miten tuossa käy. En osso sanoa vielä. Mutta tumman näköistä siellä alkaa tulemaan.
Joku tuossa suositteli minulle, että osta semmonen 175 kuutioinen Honda. Kiihtyy ripeämmin ja on voimaa. En minä kyllä semmoista, en itse asiassa tiedä, että mikä on 175 kuutioinen Honda. Onko niitä semmosia enää? 150 on ainakin ja 200 ja 300 ja minua on vähän hotsittanut monta kertaa tuo Honda CRF. Se olisi meikäläiselle ihan oikea peli, semmonen enduro. Mutta kuitenkin semmonen enduro, että sen saisi katurekisteriin, niin semmonenhan olisi meikäläiselle ihan paras vehe, mutta on käynyt kahtomassakin vähän sen muutamia, mutta on ollut niin huonoja, että ei ole tullut tarvetta kaivaa kuvetta. Jätkät! Mutta ehkä joku päivä vielä löytyy sopiva. Uutta en osta semmoista. Etin hyvän käytetyn, semmoisen vähän ajetun, niin kyllä se joku päivä sieltä tulloo vastaan. En silleen aktiivisesti edes eti, vaan kattelee aina vähän mitä tulloo vastaan. Niin. Kyllä se tuokin vähän viilentää keliä, kun alkaa tulla noita pilviä, niin ei ole niin älytön auringonpaiste. Pai! Työhän olette saanut välipallaa, vaimo on käynyt kotona. Olette saanut jo vähän välipallaakin, niin. Kohta tulee kunnon ruoka, niin. Kohta tulee teille kunnon ruoka. Penillä on kuuma, niin penillä on kuuma, kuuma on. Niin, penikin odottaa, että kyllä kun satais vaan vettä, niin olisi mukava. Tai ei tarvis lähettää koko ajan. Toinen tulee kateellisena siihen viereen seuraamaan. Nyt on penin vuoro. Niin, no saat sinäkin vähän se. Niin, ja sitten toinen on kateellinen. Mulla ei kun nyt yksi käsi. Joo, aika lailla luppoavaltahan se ruppaa näyttämään. Ainakin tuuleskella on siihen malliin, että kyllä sieltä varmaan jonkunnäköistä myrskyä on tulossa. Ai että on mukavata tämä jo pelkästään tämä tuulen vinka, vielä kun saatais vettä, niin mangoja kyllä putoilo. Alkaa tuulemaan, niin ei tule kypseksi asti kaikki. Niitä löytyy raakoja mangoja maasta, mutta niitäkin voi syödä, vaikka on vähän raakoja. Tekee semmosen sokerisuola, chili-sekoituksen, niin siihen tökkään, niin on ihan hyvä. Seurataanpas vielä vähän aikaa tilannetta, niin nähdään, että saako se parangi vettä niskaan. Savua ainakin vielä hemmätisti tuolla kahteloa tuonne kaavaksi. Senkin puoleen, niin no niin, siellä jo ukkonen jyrähtelöön jossakin. Antas vaan nyt niin, että oikein roikaa. Nyt se näyttää luppaavammalta kuin pitkiin aikoihin. Mutta on silti vielä tämä betoni niin kuuma, että ei kyllä viiti kauan paikallaan seisoskella. Jes, nyt näyttää hyvältä. Antaa tulla vaan taivaan täyveltä, niin on hyvä. Kylläpä se nyt näyttää siltä vahvasti, että sieltä tulee. Tuleekin pikkusen, mutta on vielä tuommoisia ripsauksia, että muutama pisara, iso pisara sinne tänne. Tuolla näkyy mustalta, tuolla näkyy vähän vaaleampana ja
mahoton jytinä kuuluu tuolta kaukaa. Vähän väläkkääkin, en tiedä näkyykö se. Näkyykö se miten kamerassa? Tulen nyt tänne vaan sieltä. Joopa joo! Tulhan siitä vessajetta, mutta tuommoista pientä ripostelua. Ripostelua vaan mokoomaan, ei tullut oikein kunnolla. Vielä on kyllä mahdollisuus, minäpäs näytän teille. Siinä on sajetutka ja me ollaan tuolla sinisen pisteen kohdalla edelleenkin. Elikkä nuo suurimmat sateet meni nyt ohi tuosta, tai meni niin kuin meidän alapuolelta. Sieltä on vielä perässä tulossa lisää ja niin näyttäisi siltä, että nekin männöi vähän alapuolelta. Mutta tämä on jo hyvä alaku, ei siinä mitään. Kyllä me huolitaan tämmöset pienetkin ripostelut, ei siinä mitään. Naapuriemäntä tuli töistä, niin silloin sajet takki päällä siellä. Ei se oikeastaan, pikkusen ripostello. Kuuluu tuommoinen ropina. Ropina ei oikeastaan kunnon sajetta vielä, mutta niin kuin sanoin, niin hyvä alaku on kyllä, ei siinä mitään. Katsellaan vielä ja toivotaan, että sieltä oikein täräyttää vielä kunnolla. Joopa joo. Niin siinä kävi, että tuulettimen voi pysäyttää. Naapuri hulikaanitenavalla on taas iso suru, sille ei yleensä kelepoo mikään. 29,5 astetta on lämmintä. Puolessa tunnissa putosi lämpötila 10 astetta. Yli 10 astetta. Minäpäs näytän teille tuossa, että mitenkä se pilvi taas meidät kierti, että ei saatu kunnon vessatteita. Elikkä tuossa nyt tullaan videota. Me ollaan niinku, ootapas kun minä otan tuosta kynää. Me ollaan niinku tuolla. Se pikkusen ropsautteli ja nämä isot satteet tulossa meitä kohti, mutta eipä ne tullu. Ne taas kierti meidät. Tuossa näkyy miten se männöö. Se niinku sammuu meidän kohdalta ja männöö tuolta alakautta. Niin se aina tekköö. Ajuttajassa ja tuolla alapuolella niin siellä tuli isoja satteita, mutta eipä se meille tullu mokooma taaskaan. No saatiin kuitenkin vähän kosteutta. Sekin on jo parempi kuin ei mitään. On sieltä vielä tuolla tulossa perässä vaikka minkä näköistä, mutta nekin näyttää, että nuo yläpuoliset satteet tuolla, että tuo lamppu heijastaa tuohon, niin vähän näkyy huonosti. Nämä sammuu täältä nämä satteet ja nuo isot satteet, nämä ne on alapuolelta. Ei satu meille. Sinne meni ajuttajaan taas. Ajuttaja-alueelle. Ei soja täällä enempätä enää. Joopa joo. Niin siinä kävi, että ei myös saatu vieläkään kunnolla vettä tänne pamokkiin. Kaikki suuret satteet meni ohite ja sillä lailla, mutta kyllä se tässä vielä tämän viikon aikaan niin realisoituu se tilanne siihen, että kyllä saadaan vielä kunnollakin vettä. Se on melkeinpä niin kuin tässä näin nyt niin väistämätön tilanne. Vaimo teki paistettuja perunoita ja paljon sipulia ja jauhelihakastike on muuten hyvää.
Vähän vielä on kuumoa, täytyy antaa sen jäähtyä. Ja nythän tuli taas, päästiin siihen, niin tänä vuonna on kahtena päivänä Taimaassa, niin tehty kaikkien aikojen lämpöennätys, eli 44,6 astetta. Kahdessa eri paikassa kahtena eri päivänä, mutta samoihin lukemiin on päästy. Tällä alueella ei ole tosin päästy, kun se oli muistaakseni 41,9 astetta, että ei mänty sinne edes 42 asteeseen, mutta voin kertoa, että siinäkin kyllä tarkenoo ihan hyvin. Aikaisemmin joskus näillä videoilla sanoi, että sadekausi on avattu, mutta ei se oikein ole avattu vielä kunnollakaan. Vieläkään. Kun se vaatisi sen yhden kunnon sateen eikä tämmöistä ripostelua. Nämä on ollut tämmöisiä ripostelusatteita, mitä tänne on sattuna. Sattuna ei ole oikein kunnon satteita. Pidi tämmöistä pieni tauko vaimo sieltä tulloa. Mutta on niin kuumaa tuo eväs vielä, että ei oikein härsi vielä syyvä. Suoraan pannulta, niin se on kuumoa. Mutta nyt niin kuin siellä aikaisemmissa kommenteissa niin joku sanoi, että veikataanpas nyt, että mitä on Farangin saikkaue ensimmäiset satteet, että montako milliä tulloo. Mennäänpäs kahtomaan tuossa jemmittari, että mitä se oikeasti näyttää. Ei siellä varmaan montoa pisaraa ole, mä veikkaan. Lähdäänpäs kahtoon. Pitää vaan kengät löytää ensin jostakin. Niin käy vähän vilikasemassa. Täällä on tätä kaiken näköistä heineä ja vaikka mitä, kun oli kovaa tuuli äsken, niin se pyyhki tänne sisälle vaikka minkä näköistä roskoa. Roskoa. Käymäänpäs ihmettelemässä sajeen mittaria. Ei tää oo edes kunnolla kastunut tää maa täällä. Ukkonen siellä vielä vähän pärräyttelö. Siinä on sajen mittari. Lukema 1 millimetri. Elikkä ei oo kyllä oikeestaan minkäännäköinen vessa jättämään. Pannaanpas pönttö sinne takaisin. Se on nyt niin sanotusti nollattu. 1 millimetri saatiin vettä. No sehän ei oo paljon mitään. Ois tullut nuo punaiset satteet tuolta, niin ois ollut paljon mukavampata, mutta se on nyt tänään tämmönen ja eiköhän myö siitä lyö joku päivä niinku koko mittar täyte. Niitä aina muutaman kerran vuodessa on, että tulloo koko mittar täyte. Elikkä ei sitten osso sanoa, että paljonko se on satana. Mutta eipähän siinä. Tälle päivää tää oli tämmönen video ja huomenna palataan uudella videolla asiaa ja ihmetellään lisää. Tälle päivää se on moro.